Maistuu hyvältä, kiitos Sancho. Joo, mä tulin siis Sampan kaa, siis oikeesti joku 7 minuuttia sitten kotiin leffasta ja syömästä. Ja mä just muistin, tai niin, tää sunnuntai-video. Tosi hyvä muisti taas mulla. Ja mä ajattelin ihan niin kuin myös huvikseen ja tahalleen ja teidänkin pyynnöstä asti tehdä myös vaihteluksi tämmöstä höpöttelyvideoa. Jos joku ei tiedä, niin mähän oon tehnyt videot YouTubeen jo joskus 6 vuotta sitten. Ja silloin mä tein niinku YouTubeen just sen takia, koska... Nytkö mä teen niinku YouTubeen videoita sen takia, koska mä haluan upottaa ne mun blogiin. Mä teen mun blogin takia videoita. Ja silloin mä tein videoit tänne, niin mähän en laittanut niin otsikkoa. En tehnyt niille mitään, en kansikuvaa. Niihin ei pystynyt kommentoimaan. Ne oli vähän niinku videoita, mitä pystyi kattoo, ja niiden videoiden nimet oli niinku se videon tiedostomuoto tai se tosi hieno numeroita kirjaimia. Ja näin edelleen, no vanha käyttäjällä, että niitä joitakin pystyy löytämään täällä, jos jaksaa hirveästi etsiä, mutta piilossa on, jotakin on piilottanut ihan tahalleen, koska ne on aika kiva katsottavaa, mutta... Silloin kun mä tein videoita, ne oli just enimmäkseen semmoista, että mä istahdin tähän aina, kun mä tulin himaan, silleen pari kertaa viikossa. Istahdin, kerroin yleensä mitä mulla on päällä ja vähän päivän kulusta ja sit jos tuli jotain mieleen. Ne oli jotain 3-5 minsan videoita ihan random jutuista. Ja tälleen kuvasin ne, en leikannut ja laitoin YouTubeen ja sitä kautta blogiin. Joskus mä tein vähän semmoista My Dayn tapasta, mutta... Se mun on aika harvinaista. Mä oon tykästynyt taas tähän, mä aina välillä pidän tätä ponnarikampausta. Mä aina rakastun tähän, tää on niin helppo. Siis varsinkin tämmösen lumipäivänä mä aina yleensä pidän tämmöstä sataa lunta, on kosteita ja myös muuta, hirveet säät muutenkin, niin tämmönen on niin hyvä, koska tukka vaan näyttää hyvältä, koska se on niin sileänä tästä. Ja sit jos nää kiharat lannistuu ja latistuu, ja, niin sitten ne latistuu, mutta... näyttää siedettävältä. Eli tuutte varmaan näkemään mulla taas pari viikkoa tätä kampausta. Ei tarvitse hiuksiakaan pestä, kun on muutenkin niin lakassa. Mä oltiin siis Sampan kanssa katsomassa toi Hateful Eight-leffa, mikä oli vähän semmonen, että mä näin sen trailerinkin. Mä olin vähän silleen, että... Ja niin kuin Tarantino on kuitenkin elokuva, että... Se ei vaikuttanut mun mielestä, semmonen niinku sen traileri oli semmonen, että se ei niinku saanut mun kiinnostusta yhtään. Musta oli vähän sekava ja vähän ehkä tylsähkö se traileri tai jotain, mä en tiedä. Se ei vaan niinku, ja mä oon yleensä semmonen, että mä en hirveän helposti niinku, mä tykkään melkein kaikista leffoista. Totta kai ne sitten ihan superhyvät, kivat leffat on erikseen, mutta kaikki on silleen, että se on ihan hyvä, se on aika ok. No tää oli vähän semmonen, että mä käytiin katsoa siis Sampan, sen isän ja sen naisen kanssa, tää leffa, niin... Joo, oli ihan hyvä, mutta kaikki meistä, jokainen meistä meinasi vähän nukahtaa sinne, mikä on myös outo, mä en ikinä nukahtanut tai ei melkein nukahtanut elokuviin. Niin mulla tuli yhdessä vaiheessa semmonen tämmönen fiilis, että oli vähän silleen, se oli hyvä leffa, siis tosi hyvin tehty, mutta vähän semmonen pitkäveteinen ehkä, oli vähän liikaa ehkä, en mä saa selittää, mutta joo, ihan ok, se oli Sampa. Mä just sanoin aina, kun mä oon kuvan videon Sampalle, että älä sit sano mitään, kun joskus kerran vastas puhelimeen, alkoi puhua puhelimesta tämän videon takana, mutta joo. Ja. Niin sitten. Että semmoista. Joo, monet huomasikin edellisessä videossa, että mulla on ripsiä tällä hetkellä, tai onhan mulla omat ripset, mutta ei ole noita... Ei ole ripsipidennyksiä, ja mulla tuli tässä vähän niin kuin vahingossa, mä siis tiesin, että tähän tulee tämmönen lähemmäs, onko tää nyt tarkalleen 4,5 viikon tauko. Siksi mun kynnetkin on ihan superkasvaneet. Näillä alkaa olla vähän pelottavaa tehdä asioita, mutta mulla on tiistain kynsi ja ripsihuolto molemmat. Niin eihän tiedä, näytän taas ihmiseltä siinä jossain vaiheessa. Mutta, niin. Niin on mulle omia ripsiä ollut tässä niinku reilu viikkoa. Nyt mä pidän semmosen 1,5 viikon tauon ennen
ennen ripsihuoltoa, niin sitten tehdään kunnon kokonaan uudet ripset vaihteeksi, kun on niin kuin huoltanut näitä kuitenkin varmaan taas vuoden, niin on kiva aina tehdä kokonaan uudet ripset välillä. Ja nyt mäkin tehdään sitten kokonaan uudet kynnetkin. Mutta sellaista vaan, ei mitään ihmeellistä. Samppa edelleen intissä, kyllä, ase ei muuttunut miksikään, siellä se on vielä 5 kuukautta. Jee! Ja ulkona on ihan kiva sää jopa, siellä ei ole mitenkään superkylmä, mut toi lumi. Sansa ei tykännyt käydä ulkona, koska siellä on ollut niin kylmä, ja nyt se ei tykkää hirveästi mennä ulos, koska se ei voi liikkua siellä. Siellä on isot hanget, niin ei se pääse eteenpäin vielä pieni korsi. Ne hanget menee, se on niin kuin sen rintaan asti. Niin se vaan menee niistä kohti, mistä on joku mennyt vaikka pulkalla, että se pääsee kävelemään. Se on sepön näköistä, mutta vähän harmittaa. Jäkki, ei. Mutta mä menen tekemään tästä tämän videon loppuun ja varmaan vähän leikkimään Sanchon kanssa. Se vähän näyttää sille, että sen kautta olisi vähän leikkiä, että se olisi vähän purattua tätä tosiaan terrierienergiaa. Sancho! Sancho, tuo pupu! Tuo pupu! Tuo pupu! Pupu, jolleen naamaa. Mutta semmoista. Mä tein tänään muuten lihamureketta ja kermaperunoit Sampalle. Kyllä, kokonaan hänelle semmosen ihan superison murekkeen, niin huomenna tulee niistä blogiin ohjetta. Kannattaa tsekata, se mureke on just semmonen, ei mikään tavallinen mureke. Siinä on pekoni, sieniä, kananmunaa. Samppa tykkäsi heti ihan sikana. Ja mäkään en oikein tommosesta ruoasta yleensä tykkää, mutta se oli aika maukasta. Mä vähän maistoin sitä. Eli sinne siis, jos kiinnostaa, niin muistakaa huomenna lukea ohjetta. Mutta nyt mä lopetan, että tää ei mene ihan niin maailman myöhäisimmäksi videoksi, joten tschudus! Rappu!